Tässä on tällainen. En tiedä nimeä, mutta se on niin tällainen. Ihan kiva. On sillä hyvin kokoa. Niin että ihan kiva. Tällaista sain uuden. Tää mulla ei oo ikinä ollut tällaista, mutta siis niinku sain uusia virheitä, niin mä sain tän. Sitten on tällaista. Vois tehdä testin näille kaikille joskus. Tämmönen ahven. Kuusamo. Noin. Näitä. Tää on tällaista, en tiedä merkkiä, katsotaan. No, ei siinä oo kunnolla. Onks tää rapala? Mä katon. Rapala. Rapala. Sitten tällaista aika vanhan näköinen. En tiedä mistä. Täällä on tällainen. Tääkin on kai rapala. No, sitten otetaan tällainen. Ihan kiva. Ihan kiva. Jeke. Tällä on aika siisti. Ihan siistiä vielä. On kiva. Tää on ihan. No sen näkee sit kun testipäivä. Ahvenkuja niitä varmaan. Se on varmaan ihan. Meillä kun on pikkuahven niin ihan sairaasti. Tällaista löytyy. No löytyy tällaistakin jo. Tää on ihan kiva. Joo, löytyy tollastakin. Tää on ihan kiva. Mutta sitten löytyy tällaista. Kuusamonen. Ei, apukartsia. Apukarsia. Koukkuja. Mistä? Tässä on koukku. Hauen leuanavainen. No, te saatte nähdä toi vasta. No ei, on pelkkää mustaa. Nils Master. Tässä. Näin, katsokas ihan kivan värinen, siistin värinen. No. Kalajikikö tämä on varmastikin. No se meni tonne. Tää on ite maalattu. Minkä tää on? Professori. En tiedä minkä merkki. Katsotaan. Rapalan tällainen. Tätä kehutaan kuulla aika paljon haukiviehet, tosi hyvä. No sitten tässä on tällainen. En tiedä minkään, mutta ulkomaalainen tää on varmaan. No, se menee siihen. No, tossa on päällä. Tää on aika iso. Katsotaan. Katsokaa. Kuusamo. Professori. No. Sitten sellainen. Ihan kivan näköinen. Apukarsian. Tällainen hilo. Jostain tämmöistä. Tästä mä en tiedä mistä tää on. Jostakin. Professori, pikku professori. No kyllä se värikoukkua löytyy oranssin väristä.
Ja tässä on tämmönen Nils Master. Jegi. Ei jaksa selittää niistä. Tässä on ihan hyvän kokoinen 3. No, tää on... Koska tämä 6. Katsotaan löytyykö merkkiä. No katsotaan. Eihän tässä ole merkkiäkään näköjään. Tästä mä en tiedä mikä tää oli. Tää on hyvä, tää on vähän vanha. Apukarsian hilo... Onks se vaan appu ehkä? Nyt mennään tilaamaan. Tää on Turusta. Bete. No on hyvä. Sitten täällä lohi. Lohijuttu. Minkähän merkki? No ei tässä näköjään näy, mutta... Tää on hyvä. Ehkä. Koska... Apukarsialla on hyviä viereitä. Värikoukku. Vähän värikoukku. No ei haittaa. Tää on sitten tällaista niin, että... 2 koukkua ja... Tässä on aika iso koukut. Ja kiva. Tällainen. Oh my god. No. Siinä oli tässä on vielä koukkuja. Ja hiomakin löytyy kanssa tietenkin. Hiotaan vähän kaikki. No ei kaikkea, mutta tässä on tällainen suomustin. No, nää kaikki alkaa olla sitten tässä. Mulla on pakit tuolla. Yritän koistaa. Tuolla. Siinä. Näitte varmaan. No, jos ihmettelette missä ne on. Niin on siinä. What? Silmä. No ei siitä sen enempää, mutta... Moi moi! Ja tässä oli kalastajamies.